Hyvää huomenta. Susanna Fagerlund ja Lokinos. Meidän työpajan teemana oli avun ja tuen tarpeen lapsi- ja perhekeskeinen arviointi koulussa ja oppilaitoksessa, mutta myöskin varhaiskasvatuksessa oli siinä meidän mukana tässä työskentelyssä. Ja me pohdittiin tätä meidän aihetta, lähinnä mietittiin myöskin, mitä se lapsi- ja perhekeskeisyys ja lapsi- ja nuorikeskeisyys on siinä arvioinnissa, miten sitä tehdään mahdollisimman lähellä sitä arkista ympäristöä ja matalalla kynnyksellä lapsen ja perheen ja nuoren elinympäristöissä. Miten se lapsi ja nuori ja perhe tavoitetaan mahdollisimman helposti ja miten erilaiset kohtaamiset ja vuorovaikutus mahdollistaa sen avun ja tuen tarpeen arviointiin. Mutta myöskin sitten, miten sitä eri tasoilla arvioidaan, sekä yksilötasolla, yhteisötasolla ja sitten ihan alueellisella tasolla arviointia täytyy tehdä. Meillä oli aika pieni työryhmä, joten me ei jakaannuttu siinä eri ryhmiin. Ja se oli hyvin tämmöinen keskusteleva. Me ei varsinaisesti päästy erityisesti mallintamaan tätä yhteistyötä arvioinnissa, mutta pohdittiin hyvin laajasti sitä. Eli me pohdittiin sitä, että miten se tuen ja avun tarpeen arviointi eri palveluissa, miten se tällä hetkellä siellä toteutuu, mitä sillä tarkoitetaan eri toimijoiden näkökulmasta ja mitä ne vahvuudet ja kehittämistarpeet on. Ja sitten pohdittiin erikseen sitä, että miten se on palvelujen välisenä yhteistyönä, miten sitä tällä hetkellä toteutetaan ja mitkä periaatteet sitä ohjaa ja mitkä siellä on ne vahvuudet ja kehittämistarpeet. No, opiskeluhuoltolakihan tuo selkeän struktuurin sille avun ja tuen tarpeen arvioinnille. Toisaalta varhaiskasvatuksessa vahvuus on paljolti sitä, että se päivittäinen yhteistyö sen perheen kanssa on konkreettista. Mutta silti uusia toimintamalleja ja tukea tarvitaan erityisesti tähän yhteistyöhön neuvolan kanssa. No, opettajat toi esille sitä, että tämä kasvatuksellisen tuen saaminen, tai he tekevät paljon sitä sen siinä kasvatuksen yhteydessä, ja he enemmän kaipaisivat sitä, että kun heillä herää se huoli siellä koulu- ja opiskelumaailmassa, että heidän olisi helpompi koota sitä tiimiä sinne koulun sisälle. No, sitten toivottiin tämmöisen yhteisöllisen opiskeluhuoltotyön kytkemistä laajemmin tähän yleiseen kunnan hyvinvoinnin ja terveyden edistämiseen. Ja sitten hyvinvointisuunnitelmien, että sitä ne saataisiin enemmän niin kuin verkostoitua laajemmin, sekä yksikö- että kaupunkikohtaisia suunnitelmia. No, miten sitten tällä hetkellä sitä arviointia toteutetaan? No, esimerkkejä sieltä koulumaailmasta tuotiin esille tämä opettajatuutor, joka ottaa vastuun siitä ensimmäisestä kontaktista ja tapaisi jokaista opiskelijaa kahden kesken. Eli se olisi semmoinen universaali toimintatapa, eikä ainoastaan vaan sitten sen tarpeen tai huolen herätessä. Ja sitten lapsen ja nuoren ympärille voidaan rakentaa monialainen tiimi, eli tämä on sitä oppilas- ja opiskeluhuoltolain monialaista yksilökohtaista opiskeluhuoltoa, ja tätähän jo tällä hetkellä toteutetaan. Mutta se tuotiin esille, että miten tärkeää on muistaa se, että se ammattilainen, joka ensimmäisenä havaitsee sen huolen, niin hän on se, joka ottaa siitä niin kuin vastuuta ja lähtee sitä tuen ja tarpeen arviointia sitten viemään eteenpäin. Sitten niitä vahvuuksia ja kehittämistarpeita. Eli kaivataan niitä vahvoja ja selkeitä rakenteita, eli tämä kunta- ja maakuntayhteistyörakenteet ja siihen sisältyvät sitten nämä toimintamallit. Onko terveydenhuollon ja oppilaitoksen väliset yhteistyörakenteet riittävän vahvoja? Tarviiko niitä edelleen vahvistaa? Ja nämä huolen puheeksioton rakenteet koettiin, että ne ei ole vielä riittävän selkeät. No, sitten yhtenä haasteena tuotiin esille tämä perheen muiden jäsenten tuen ja tarpeen arviointi samassa yhteydessä.
Että jos siinä esimerkiksi perheessä todetaan, että perheen muilla jäsenillä, jos kyse on esimerkiksi nyt lasten palveluissa, että muilla jollain perheen jäsenellä onkin selkeästi joku tuen ja tarpeen, tuen ja avun tarve, niin millä lailla sitä lähdetään sitten viemään, että jääkö sitten tämä varsinainen asiakas siinä vähän sivuun, että jos jollain muulla perheenjäsenellä onkin enemmän sitten sitä tuen ja avun tarvetta. Toki se koituu koko perheen hyväksi sitten lopussa, mutta tarvitaanko jotain erillisiä sitten polkuja vai lähdetäänkö sitä viemään siinä sitten samassa yhteydessä. Ja sitten tarve oli tähän, että tarvitaan se yksi henkilö, joka pitäisi aina ne langat käsissään sen tuen ja tarpeen tarjoamisessa ja arvioinnissa. Oppimisvaikeuksien taustalla on usein muutakin. Ja tämä erityisopettajan rooli tuli myöskin esille. Ja no sitten tätä palvelujen välistä yhteistyötä, niin miten sitä tällä hetkellä toteutetaan. Edellisessäkin pajassa tuli esille näitä samoja teemoja, että ei tarvitaan sitä yhteistä tilaa ja aikaa sille yhteistyölle. Ei ainoastaan silloin, kun se tuen ja avun tarve havaitaan, vaan sellaiset rakenteet sille yhteistyölle olisi olemassa jo muutenkin. Sitten tämä erityinen tuki olisi hyvä, että se olisi samoissa rakenteissa opiskeluhuollon kanssa, eli se olisi helpommin saatavilla. No sitten hyviä esimerkkejä tuotiin yhteistyölomakkeesta, joka on käytössä Eksotessa, jossa tiimissä sitten määritellään se huoli ja perheen kanssa täytetään sitten sitä lomaketta ja suunnitellaan se tuki ja apu. Ja sitten näitä erityisosaajia, esimerkiksi erityislastentarhan opettajat, jotka viettää enemmän aikaa niissä ryhmissä lasten kanssa. Heinolan esimerkki tuotiin tässä esille, että tämä on ollut toimiva. No sitten, mitkä periaatteet sitä ohjaa, niin kyllähän se lapsen etu on se tärkein, lapsen, nuoren ja perheen etu on se tärkein periaate. Ja se, että sillä lapsella ja nuorella on oikeus siihen tuttuun ja turvalliseen aikuiseen. No nämä vastuut ja roolit olisi hyvä selkiyttää. No asiakaslähtöisyys toki, mikä tuli tuossa alussakin esille. Eli miten sitä asiakasta kuullaan ja se läsnäolo. Ja mistä se asiakas itse on huolissaan ja mikä hänen mielestään on se avun ja tuen tarve. No sitten tätä monipuolisuutta tuotiin esille erilaisten menetelmien käyttäminen ja perhelähtöisyydestä, että koko perhe saisi kokemuksen siitä, että heidän perhettään autetaan. No kehittämistarpeita tälle yhteistyölle. No tietosuojalainsäädäntöön liittyvät asiat nousi tässäkin työpajassa esille. Erilaiset kirjalliset luvat asiakkaalta tietojen luovuttamisen ja tiedon siirtoon koetaan joskus hankalana ja vähän hidastavina tekijöinä. No kehittämistarvetta, niin tästä opettajan työstä heillä on tämä kasvatus- ja opetustehtävä, mutta heillä on myöskin lupa ja mahdollisuus puuttua siihen lapsen nuoren tilanteeseen ja he usein havaitsevat sen tuen ja avun tarpeen siellä ensimmäisenä niissä arkisissa tilanteissa, että siitä tulisi vahvistaa ja tukea sitä heidän mahdollisuuttaan näitä tiimejä myöskin sitten rakentaa tähän opetus- ja kasvatustehtävään. No vahvuutena tuotiin tämä Lapen monialaisuus ja missä tuodaan esille tätä palvelujen tarvetta, eli tämä nähtiin hyvänä asiana. Kiitoksia. Odota, että saat mikrofonin, koska tämä lähetetään maailmalle, niin sun kysymys kuuluu myös sinne, eikä vaan meille. Kiitos. Mä olen Suvi Laru Väestöliitosta. Mä olisin vielä tarkentanut, että tämä opettajatuutor, niin siis ajateltiinko siinä, että se ihmisen koulutustausta on olla opettajana, vai onko siellä joku muu koulutustausta, joka tässä voisi olla? Ja toinen kysymys, mikä mulla sitten heräsi äsken, mä en ollut sitten työpajassa silloin, että kuka on tämä ihminen sitten, joka ottaa sen kokonaisvastuun siitä? Te puhuitte, että pitäisi olla yksi ihminen, niin minkälaisella taustalla omaava
olisi sit se, joka se ottaa sen lapsen koululaisen asioista sen kokonaisvastuu. Joo, tässä työryhmässä niin tämä opettajatuutora niin kun toi esille joku opettaja, en tiedä onko hän tällä hetkellä täällä paikalla, mutta oli opettajakoulutuksen saaneesta henkilöstä kyse. Ja kuka sitten voisi olla tämä henkilö, joka pitäisi ne langat käsissään? No, tähän ei ole vastausta. Että toki tietysti itse edustan terveydenhuollon puolta, niin mielelläni näkisin terveydenhoitajan aika merkittävässä roolissa, mutta jos ajattelee, että se huoli herää siellä esimerkiksi koulussa ja opettajan niin kuin havaitsemana, niin silloin voi olla haasteellista sitten siirtää sitä vastuuta sinne terveydenhoitajalle, mutta tällaiset rakenteet olisi hyvä pohtia, että miten se toimii sitten käytännössä. Voiko se olla joku eri ammattikunnan edustaja aina tarpeen mukaan? Hyvä, kiitos Susanna.